Hei, tervetuloa takaisin. Tänään puhumme aiheesta, joka on erittäin ajankohtainen meille kaikille. Kännykät. Aloitetaan ensimmäisellä kysymyksellä. Pedro, kuinka usein käytät kännykkää? Hei, vastaan rehellisesti. Käytän sitä erittäin usein, lähes koko ajan. On vaikea kuvitella elämää ilman kännykkää. Sama minullakin. Se on kuin toinen käsi. Mihin tarkoituksiin käytät sitä yleensä? Anteeksi, mitä tarkoitus tarkoittaa? Aivan. Tarkoitus tarkoittaa purpose, joten mihin tarkoituksiin tarkoittaa for what purposes? Kiitos. Käytän sitä moniin asioihin. Ystävien ja perheen kanssa olla yhteydessä on tärkein. Heidän kanssaan voi olla yhteydessä milloin vain sosiaalisen median avulla. Myös pyytää apua on helppoa, jos on hätätilanne. Totta. Onko kännykkä muuttanut elämääsi? Onko se parantanut sitä? Muuttanut. Changed? Kyllä, täsmälleen. Muuttaa on to change. Kyllä, se on muuttanut elämääni paljon. Esimerkiksi se on mahdollistanut sen, että voin tehdä etätyötä. Voin yöskennellä melkein missä tahansa, mikä on minulle erittäin tärkeää. Tästä on tullut nykyään niin suosittua. Loistavaa. Entä viihde? Käytätkö kännykkää myös viihteen lähteenä? Totta kai, se on täynnä viihdettä. Kuuntelen musiikkia, podcasteja ja äänikirjoja. Se auttaa myös luomaan muistoja, koska kamera on aina mukana. Mutta opettaja, uskotteko, että voisitte elää ilman kännykkää? Hyvä kysymys. Se olisi erittäin haastavaa. Enkä minäkään pystyisi siihen kovin helposti. Tämä johtaa seuraavan kysymykseen. Voiko korvata kännykän jollakin toisella laitteella? Korvata, replace, ja laite on device? Täydellistä. Kyllä, korvata on to replace. Esimerkiksi, voisimmeko korvata kännykän tablettilaitteella? Voi olla vaikeaa. Tabletti on iso, eikä sovi taskuun. Pieni tietokone ehkä, mutta se ei ole aina kätevä puheluihin. Kännykkä on ainutlaatuinen. Mutta opettaja, luuletteko, että olemme riippuvaisia siitä? Riippuvainen. Mitä se tarkoittaa? Anteeksi, unohdin selittää. Riippuvainen tarkoittaa addicted to tai dependent on. Esimerkiksi, olen riippuvainen kahvista. Ymmärrän. Kyllä, minusta monet ihmiset ovat riippuvaisia kännykästä. Saamme liikaa turhaa tietoa ja se voi häiritä ihmissuhteita. On tärkeää löytää tasapaino. Niin on. Tästä tulee mieleen lasten kännykän käyttö. Mitä mieltä olet siitä, että nykyään lapset käyttävät kännykkää liian paljon? Minusta se on huolestuttavaa. Kännykän pitäisi olla hyödyllinen työkalu, ei koko maailma. Lasten pitäisi liikkua enemmän ja olla enemmän kasvokkain ihmisten kanssa. Vanhempien pitäisi seurata käyttöä ja rajoittaa aikaa tarvittaessa. Totta. Onko kännykkä muuttanut mielestäsi opiskelua? Se on kaksiteräinen miekka. Se on erittäin hyödyllinen työkalu löytääkseen tietoa nopeasti. Mutta se voi olla myös suuri häiriötekijä. Oppilaiden täytyy olla kriittisiä ja oppia käyttämään sitä vastuullisesti. Totta. Kännykän tarkoitus opiskelussa pitäisi olla apu eikä estä. Täsmälleen. Ja viimeinen kysymys. Miten kännykkä vaikuttaa ihmissuhteisiin? Sekin on monimutkainen. Se mahdollistaa yhteydenpidon, mikä on hienoa. Mutta joskus, kun kaikki tuijottavat ruutuja samassa huoneessa, se on selvästi haitta läheisille suhteille. Tasapaino on avain. Erinomaista. Olet pohtinut asiaa syvällisesti. Kännykkä on voimakas työkalu ja vastuu sen käytöstä on meillä itsellämme. Kiitos opettaja. Tämä keskustelu auttoi minua ymmärtämään asiaa paremmin. Eipä kestä.
Seuraavalla kerralla syvennymme muihin teknologian aiheisiin. Nähdään. Sanasto. Vocabulary. Juurisanat. Root words. Erittäin. Very. Extremely. Kuvitella. To imagine. Muuttaa. To change. Suosittu. Popular. Turha. Useless. Unnecessary. Kännykän käyttötarkoitukset. Phone purposes. Avulla. With the help of. Äänikirja. Audiobook. Etätyö. Remote work. Hätätilanne. Emergency. Ilman plus partitiivi. Without something. Milloin vain. Anytime. Missä tahansa. Anywhere. Navigaattori. Navigator. Pyytää apua. To ask for help. Tarkoitus. Purpose. Työskennellä. To work. Viihde. Entertainment. Vaikutukset ja huolenaiheet. Effects and concerns. Haitta. Disadvantage. Harm. Hyödyllinen. Useful. Hyödy. Benefit. Advantage. Ihmissuhteet. Relationships. Korvata. Plus adessiivi. To replace with something. Laite. Device. Riippuvainen. Plus elatiivi. Addicted to. Dependent on. Tasapaino. Balance. Tieto. Information. Työkalu. Tool. Verbit. Verbs. Luoda. To create. Mahdollistaa. To make possible. To allow.